Kääntää viivaa Högnapalle. Högnappa poikkaria yrittää, mutta hyvin tulee Pessi ja ottaa pallon pois. Ja näin hakee sitä pallon saman tien siihen maalille. Pessi maalilla. Ja sieltä pujottelee Steinbeckia, mutta menettää pallon. Puikko kääntää sitten, mutta harhasyöttöä tulee ja uutta veto tulee ja näin. Steinbeck laukoo pallon verkon. Holopainen ei kerkeä sijoittaa loistavaa Puikon syöttöä ja se sitten menee siinä se tilanne. Puikko vetää uudestaan ja blokki. Lindberg blokkaa sitten ja pallo pomppii maaliin! Pallo pomppii! Järvelä pallossa edelleenkin. Hakee nyt sitten sitä. Ja sieltä tulee veto ja nyt sitten pallo maali ja Toppariko jälleen asialla ja syöttäjä Hietaharju. Iston Lukas ottaa siihen käsitorjuntaan, näin sipataan eteenpäin, Puikko korkea, tai siis pomppiva pallo ja Puikko saa pallon haettua uudestaan, loistava jotta jalkakikka ja sitten mitä tekee Puikko? Puikko ei aja päälle. Olipa hieno Palomäen nousu. Ollut kyllä Pessi näkyvämpiä pelaajia tässä vaiheessa. Sitten tulee yllättävä veto puolesta. Enni Huittinen ottaa pallon. Kapteeni nauha kädessä näyttää mitä pitää tehdä ja käännetään jo peliä Verronen. Hyvä haku Palomäelle. Palomäki siellä jälleen. Ja sitten pallo verkon perukoille. Nyt tulee sitten apuun myös Hietaharju, pystyy kääntämään kaistolle. Mitä tekee Järvelä? Järvelä lähtee ja Järvelä ohittaa Korkalaisen ja näin! Ahtaa se paikan Puumalalle ja näin! Mitä tekee Holopainen? Pistää palloa sinne maalille, mutta niin ei toloppaa lähemmäksi mene, ei mene. Ei. Sitten, ja Puikko vetää vielä sitten ja Puikko maalaa sitten vielä sieltä. Pientä painetta siinä Hietaharju käy antamassa. Westersundin nopea avaus Palomäelle, Järvelä taistelee. Kaisto käy hakelemaan, mutta ei onnistu, näin ottaa pallo Verronen. Ja pallo maaliin, tulee vanha-aikainen sieltä. Palomäki ei saa kiinni, Järvelä tällä kertaa. Järvelä tulee kukentän läpi ja sitten takakarvi tulee, puuhaa sellainen. Järvelä ei ottanut sitten, Palomäki pistää verkot heilumaan. Hieno maa. On hakemassa Verronen palloa. Backman Verrosen kanssa sillä sitten kääntää toiselle puolelle. Backman, eikö Huittinen vetää ja Huittinen vetää pallon verkon perukoille. Järvelällä pallo, Uusitalo, 3 minuuttia jäljellä ottelun varsinaista peliaikaa. Uusitalo vetää ja pallo verkkoon ja Järvelä, Uusitalo. Harhauttelee, kääntää, mutta Palomäki saa pallon ja kaataa siinä sitten. Näin kaatuu 2 miestä ja pallo tulee sitten eteenpäin. Backman, niin takakarvia tulee ja sitten tulee vetopaikka ja Backman pistää verkot heilumaan. Puumala, Toppari, Puikko, pallon menetys tulee ja näin sitten kääntyy tilanne jo. Se on siinä, nyt alkaa tästä tilanteesta sitten.